Siinä on Riikka Sallisen uran tähän asti tärkein aloitus. Et varmasti. Minuuttia 16 sekuntia on siis jäljellä. Suomi johtaa Kanadaa vastaan 3-2 MM-välierässä. Dau vastassa aloituksessa vähän kiekko jähmettyy sinne pelaajien väliin. Nurse 6-5 vastaan siis Kanada hakee tasoitusmaalia. Johnston, Jenner, Ambrose kääntää. Ei saa Nurse haltuunsa kiekkoa. Hiirikoski yrittää iskeä kiinni saman tien. Dau paidan kautta Jennerille. Nyt tulee hyvä paine Tapanilta ja ei anna Suomi liikaa tilaa Kanadalle pyöriä. Nurse kääntölaukaus. Siellä on kovasti pelaaja vallo. Räty pelastaa. Ja sen jälkeen Savolainen. Maali tyhjillä. Savolainen polkee. Savolainen polkee. Ja tekeekö? Tekee! Ronja Savolainen karkaa. Ja vaikka kanadalaiset yrittävät tehdä kaikkensa, se ei auta. Se ei auta. Suomi 4-2 johtoon. Kun 37 sekuntia peliä jäljellä ja Pasi Mustosellakin lähtee pumppaustuuletukset. Suomen vaihtopenkki juhlii. Espoo Areena euforia vallassa. Suomi lähellä tehdä historiaa. Ronja Savolainen, toinen maali tähän peliin. Aivan huikea heittäytymisestä Suomelta. He pelaavat järkevästi, pelaavat rohkeasti, malttavat ja mikä polkaisu Ronjalta. Siellä kaksi antaa kanalaiselta kovan takapaineen. Hyvin pitää mailaa yhdessä kädessä suojaa ja loppu viimein yhdellä kädellä tökkää sen kiekon maaliin. Upea suoritus. Kolmekymmentä 7 sekuntia jäi siis pelikelloon aikaa. Limpa Välimäki Suomelta aloittamassa. Clark vastassa. Aloitusvoitto Kanadalle. Gable joutuu Kanadan kannalta kuitenkin lähtemään aivaa väärään suuntaan. Keskialuetta Suomi pitää tukossa. Fortino joutuu nostamaan vain. Hätäinen ratkaisu. Hiirikoski. Hänellä ei hätä näy. Pelaa Lindstedille. Tulus jatkaa. Ja ei tule pitkään. Fast. Aika kuluu. Aika kuluu Suomen hyväksi. Gable ei saa syöttää itselle. Savolainen pippaa keskialueelle. Pääs menee perään. Suomi on lähellä. Suomi on todella lähellä. Vieläkö tulee viides sieltä tulos? Näin loppuu sekunnit kellossa. Se on siinä. Suomi tekee historiaa. Kanada kaatuu. Kanada kaatuu ensimmäisen kerran MM-kisoissa merkityksellisessä pelissä. Tämä on hetki, jota on odotettu vuosikymmeniä kisoista toiseen. Ja nyt 2019 kotikissoissa se vihdoin tapahtuu. Suomi kaataa Kanadan. Loppulukemat 4-2. Suudelma vielä. Espoo Areena jäälle. Suomi tekee sen. Siihen ei moni uskonut, mutta ne, jotka uskovat, voivat olla nyt polleina. Ja polleina voivat olla myös Suomen pelaajat. Kanada on huulin pyöreänä omalla puolella. Eihän tällaista pitänyt tapahtua. Eihän tällaista ole koskaan tapahtunut. Mitä tämä on? Se on sitä, kun Suomi voittaa. Todella pitkään Suomi on tätä yrittänyt. Aivan uskomaton suoritus. Tätä voittoa saa nyt juhlia ihan täysin rinnoin. Ja Pasi Mustonen on valmiina haastatteluun. Pasi Mustonen, te teette historiaa. Miltä tuntuu? No, se oli oikea sana. Tää on historiaa. Tää on huikea. Meillä on 5 vuoden matka ja on näin niin makeita naisia, että ne on ansainnut tämän. Pelaajat kentällä teki se, mitä me unelmoitu, ja vuosi sitten piirrettiin kirjaa lauantai 13.4, että se on meidän maali, ja tässä se on lopputulos. Upea fiilis. Sanoit ennen turnausta, että tämä on ehkä paras maajoukkue, mikä Suomella on ikinä ollut. Mistä se on rakentunut? Se on rakentunut upeista naisista, jotka on ruvennut monta vuotta sitten harjoittelemaan ammattimaisesti.
jotka oikeasti ottaa toisensa huomioon ihmisinä. Tämä tulee niin kuin näistä ihmisistä, tämä voima tässä ryhmässä. Kaverilla on paljon parempi pelaajamateriaali. Meillä on ihmiset, hyvät ihmiset, jotka haluaa kimpassa tehdä jonkun tavoitteen eteen päivästä toisen hommia. Upea joukkue. Nyt kuitenkin vasta finaali paikkahallussa. Yksi askel on vielä otettavana. No, pitää pikkusen nautiskella ja katsellaan sitten uudet juonet huomenna. Toivottavasti kaikki tulee, että olettaisin nyt kannattaisi tulla huomenna halliin muuta kaikki suomalaiset. Tervetuloa vaan. Mutta tyydyttääkö vielä? Eiköhän me tästä vielä pistetä kunnon sata pystyy huomenna. Kiitos Pasi. Kiitos. Todellakin, te olette arvoisa yleisö nähneet suomalaista jääkiekkohistoriaa aina vuodesta 1990 alkaen, kun naisten jääkiekon MM-turnaus on järjestetty. Finaalissa on aina ollut vastakkain Yhdysvallat ja Kanada, ja tällä kertaa Suomi, upeaa, ihanaa. Saara, sinä sanoit, että sinä uskoit tähän alusta alkaen, ja nyt se on totta. Joo, ja tämä on monella pelaajalla ollut unelma pikkutytöstä asti, mutta tällä joukkueella siitä on tullut tavoite. Siinä on iso ero, unelmoidaanko vai tavoitellaanko oikeasti sitä ihan maailman huippua. Ja nyt tämä joukkue näytti sen, että se on nyt totta.